No niin, hyvät ystävät, olette sitten kaikki kuuloetäisyydellä. Varmaan tässä kuulee jo ihan. Tämä kylvön siunaaminen, mä ihan tätä historiaa tässä aluksi muutaman sanan sanon siitä. Eli vuonna 2001 oli ensimmäinen täällä Lusin koulun lähettyvillä. Ja nyt tämä on 19 minun laskelmieni mukaan. Tässä oli pari koronavuotta jäi välistä pois. Tämä on 19 nyt. Ja aluksi kylän vanhimmat Veikko Mäkelä ja Aate Marttunen olivat näitä kylväjiä, mutta sitten sen jälkeen on ollut useampia ja varsinkin Veijo, mun pikkuserkkuni on ollut usein myöskin tässä aika monta kertaa olet ollut kylväjän tehtävissä. Aikaisin mitä näitä on kylvön siunaamisia tapahtunut oli siis 7.5. ja myöhäisin ollut 26.5. että tää on vähän sieltä loppupäästä. Ja ainakin sää suosii tänään erittäin hienosti meitä. Ei ole myöskään mikään ihan hirmu helle, joka on nyt ilmeisesti tulossa huomenna ja ylihuomenna. Taas on melkoinen helle. Ja aloitamme tällä hyvin tutulla. Soi kunniaksi Luojan. Ja se lauletaan kokonaan. Ja onko täällä laulutaitoisia kovin monta? Ilmeisesti on. Mä yritän nyt vetää tätä kuitenkin. Kaikki. No niin. Ei osaa sanoa mikä. Soi kunniaksi Luojan, nyt virsi kiitoksen. Tuon kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaisen. Hän isä rakkaasti aivaliuotujaan ja kaiken taitavasti hän ohjaa tuolta taivaastaan. Hän säät ja ilmat säätä ja aallot tainnuttaa, ja hyisen hallan häätä ja viljan vartuttaa. Hän onneen meidät ohjaa myös aikaan vaikeaan, sen rakkauden pohja, ken pystyy koskaan tutkimaan. Siis kiitos Herra taivaan, kun lahjas meille toi, ja päivän työhön vaivaan, taas puhtaan leivän soi. Että ilomieli myös jaamme leipämme, ja sydämin ja kielin sua lakkaamatta kiitämme. Aloitamme tämän kylvön siunaamisen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rakkaat ystävät, Jumalan sana lupaa, niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö eikä korjuu, ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Ja tämä on ensimmäisen Mooseksen kirjan 8. luvussa tämä sana. Ja tätä lupausta muistamme, olemme nyt koolla luottavaisin mielin siunaamassa tämän kylvötyön. Luen psalmista 90. Herra, käänny jo puoleemme, kuinka kauan vielä viivyt, armahda meitä palvelijoitasi. Ravitse meitä armollasi joka aamu, niin voimme iloita elämämme päivistä. Herra meidän Jumalamme, ole lempeä meille, anna töillemme siunaus, siunaa kättemme työt. Sitten ensimmäisen Mooseksen kirjan alusta, ensimmäisestä luvusta,
Luen sieltä luomiskertomuksen yhteydestä seuraavaksi. Jumala sanoi, kasvakoon maa vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka maan päällä kantavat hedelmissään kukin lainsa mukaista siementä. Ja niin tapahtui. Maa versoi vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka kantoivat hedelmissään kukin oman lainsa mukaista siementä. Ja Jumala näki, että niin oli hyvä. Ja sitten Jeesuksen vuorisaanasta Matteuksen 6. luvusta luen myöskin. Jeesus sanoo, katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivät ne leikkaa, eivätkä kokoa varastoon. Ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne, ja olettehan te paljon enemmän arvoisia kuin linnut. Älkää siis huolehtiko huomispäivästä, se pitää kyllä itsestään huolen. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Ja tämän jälkeen tulee sitten tämä kylvön siunaaminen. Ja toimitaan tämän niin kuin aikaisemminkin sillä tavalla, että tämä koskee koko Heinolan aluetta. Jumala on antanut ihmisille tehtäväksi viljellä ja varjella luomakuntaa. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, kylvötyömme ja vuoden sadon. Me jatkaisi. Tehdään niin. Ja sitten hiljennymme vielä rukoukseen. Jumalamme ja luojamme, sinun varassasi on ihmisten, eläinten ja koko luomakunnan elämä. Sinä olet kutsunut meidät työtovereiksesi. Pyydämme viisautta ja taitoa tämän vastuun kantamiseen. Me kiitämme aikaisemmista sukupolvista, joiden tehtävää saamme jatkaa. Auta meitä hoitamaan tehtäväämme niin, että myös tulevat sukupolvet voivat kylvää ja korjata samoilla vainioilla, joilla me teemme työtämme. Sinuun me katsomme rukoillessamme siunausta alkavalle satokaudelle. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Rukoilemme terveyttä ja varjelusta vaaroilta. Jumalamme ja Isämme, anna meille rohkeutta katsoa eteenpäin ja voimaa kasvaa ihmisinä irti itsekkyydestä ja kovuudesta. Ja anna meille rohkeutta elää kaikissa toimissamme oman tunnon ihmisinä. Auta meitä kantamaan osamme ihmiskunnan taakasta niin, että olemme valmiit jakamaan leipämme ja hyvinvointimme toisten kanssa. Sinulle, Jumalamme ja Isämme, olkoon kiitos ja ylistys kautta kaikkien sukupolvien, nyt ja aina ja ikuisesti. Aamen. Ja sitten voimme lukea yhteen ääneen Isä meidän -rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen,
vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Pyydämme Herran siunausta vielä yhteisesti me muodossa. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, valista kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja nyt, hyvät ystävät, tämä paikka, joka on tänä vuonna valittu kylvön siunaamispaikaksi, liittyy myöskin siihen historialliseen tapahtumaan, joka on nyt juuri läsnä. Huomenna tulee päivälleen kuluneeksi 100 vuotta siitä, kun tuolla tien toisella puolella tämä Arto Hoitan talon kieppeillä paloi Lusin pappila. Siis huomenna 23.5. jolloin silloin on ollut myöskin ilmeisesti aika lämmin päivä ja tuulinen, joka aiheutti sen, että kun tuli pääsi irti, niin sitä ei saatu sitten enää taltutettua. Pärekatot, siinä oli hyvä sytytyspohja ja paloalusta tälle tulipalolle. Ja silloin, sen haluan tässä mainita, tästä tulee myös tarkemmin Itä-Hämeen lehteen. Sen haluan mainita, että silloin koulu oli juuri päättynyt ja lapset olivat lähdössä kotiin ja opettaja Seppälä pyysi kuitenkin äkkiä lapset takaisin ja sanoi, että pappila on tulessa ja tarvitaan nyt sammutusväkeä. Ja sitten ämpäreitä saatiin jostakin, en tiedä mistä niin paljon, mutta että tehtiin sellainen niin kuin ketju tuolta Ronsillan jostakin tuolta puolelta, en tiedä tarkemmin, Ronsillan joen siis rannasta ja ketjussa pyrittiin tämä tulipalo sammuttamaan, mutta eihän se onnistunut. Suuri osa pappilan rakennusta paloi. Taisi vain riihi ja sauna jäädä lopulta jonkin verran ainakin pystyyn. Ja tällainen traaginen tapahtuma, joka muuten oli jo toinen täällä Lusissa. Ensimmäinen Lusin pappilahan paloi jo 1771, josta sen pappilan paikasta ei ihan tarkkaa tietoa edes ole. Että se on, täällä on kaksi tällaista pappilatulipaloa Lusin historiassa todellakin merkitty. Ja täällä oli siis kappalaisena Heikki Haapanen. Hän oli vuodesta 1914 täällä kappalaisena. Ja sitten vuoteen 1926 hän oli täällä Lusin kappalaisena. Ja lopun aikaa hän asui tuolla Makkaramäessä jossakin, en tarkemmin tiedä. Ja sitten sieltä muutti muihin tehtäviin. Eli Heikki Haapasen aikana tämä tapahtui. Silloin oli kirkkoherrana Aarnio Heinolan maaseurakunnassa. Tässä ihan muutamia tällaisia, sanoisiko valittuja paloja tästä historiasta, joka tietysti on laaja. Siitä on aika paljon myöskin meidän Lusi-kirjassa tästä palosta. Kenellä on tämä kirja, niin voitte sieltä vielä tarkemmin lukea. Ja nyt sitten laulamme päätteeksi tämän hyvin tutun Joutui armas aika. Kukas on jo tänä keväänä tätä ehtinyt laulaa eri tilanteisiin? Monet varmaan on ehtinyt. Minuakin tämä taitaa olla toinen kerta, kun nyt tänä keväänä jossakin tilaisuudessa tätä laulaa. Otetaan 4 säkeistöä, ainakin tässä minun paperissani onkin vaan merkitty 4, mulla on vanhempi paperi. Siellä taitaa olla kaikki 6 säkeistöä. Ja pikkusen apuja enemmän vielä tähän laulupuoleen, hei. Koittakaa nyt. Tsemppausta. Kiitos. Jo joutui armas aika ja suvi suloinen. Kauniisti joka paikka korista kukainen. Nyt silmaustan sopi taas lämpöä.
tiverhossa. Se meille muistuttaapi hyvyyttäs Jumala, ihmeitäs julistaapi se vuosi vuodelta. Taas linnut laulujansa visertää kauniisti, myös eikö Herran kansa luojansa kiittäisi. Mun sieluni sälitä myös äänes kurohon, ja armon Herra kiitä, kun laupias hän on. Oi Jeesus Kristus jalo ja kirkas paistemme, sä sydäntemme valo, aina suluunamme. Sun rakkautes liekki sytytä rintamme, luo meihin uusi mieli, pois poista murheemme. Kiitoksia, niin myös Väinö Peltonen on täällä kuvannut koko ajan. Ja Veijo, kiitoksia sinulle tätä erittäin vaativasta, raskaasta tehtävästä, todellakin, ja siunausta todella. Kiitoksia teille. Yhtäkkiä katson tälleen, että hirveän mitään riittää, eikä ainakaan vähennetä.